olet Märskyn menossa. Se on hyvä koulutelu siellä 2006. Valmistaudut siellä. Komea. Eikö se ole komea? Joo. No niin, tsemppii matkalle. Hienoa, että olet tänne. Tiedätkö mikä on yhtä hienoa? Se myös Märskyn. Se on paras koulu koska. Chica. Mä olin tämän jälkeen vielä opettajana siellä. Ihan huikea. Nyt sä oot kyllä parhaissa käsiksi. Nyt jää enää loppu itse kiinni, eikö vaan? Mm. Morjes. Moro. Tervetuloa Mäkelärinteen lukioon ja pääkaupunkiseudun urheiluakatemia Urhea. Tässä on meidän kouluravintola. Tässä kuuluu on hyvä urheilijan syödä. Meillä on maksuton aamupuuro joka aamu ja sitten on tietysti herkullista ja hyvää ravitsevaa koululounasta. Ja koulupäivän jälkeenkin saa vielä lämpimän ruoan ja iltapalaakin on tarjolla. Tässä meillä on sitten opiskelutiloja. Meillä on aika paljon tällaista avointa oppimisympäristöä, missä on, saa sitten yhdessä opiskella ja tehdä matikan läksyä kaveritten kanssa. Tässä on tämä asuintalo, joka on tässä kampuksella, missä urheilijat voi asua. Ja täällä on täällä talossa paljon tällaisia yhteisöllisiä tiloja, missä on yhteiskeittiöt, missä voi tehdä ruokaa yhdessä. Ja sitten tämä paikka on tosi tärkeä urheilijoille. Eli täällä voi pestä urheilijavaatteensa, eli täällä on pesula. Täällä on 18 pesukonetta ja nämä on kaikki maksutta urheilijoiden käytössä. Että tässä pysyy sitten treenipaikkamat puhtaan. Siellä on futiskentät ihan vieressä, 100 metriä talon nurkalta, 2 futiskenttää. Aika hyvä. On kivan näköinen paikka. Ei ollut Rovaniemellä tällaista. Morjesta. Moro. Tuu sisälle. No niin, tervetuloa Mäkelärinteen lukioon. Onko sulla mitään kysymyksiä, mitä haluaisit vielä tehdä? Onko tää hyvä meininki? Täällä on tosi hyvä meininki. Tervetuloa. Kiitos.